Bisonsista kotona tiukka tappio Pyrinnölle viime viikolla ja näin olen valmiina. Max Brooks, Isaiah Kelly aloitushypyssä, Riku Korhonen poimii tuon pallon. Pyry Kaunola laitettu Tay Donaldin päällyskakiksi ja varmasti siinä taktisesti yksi muutos normaaliin nähden, että Pyry Kaunola aloittaa eikä Lassi Kilpinen, että saadaan Pyry Kaunolasta iso energia ja siellä kulmassa Max Brook käsinen välissä. Riku Korhonen hieman vaikeuksissa, mutta paloja kuitenkin Hongalle, 6 sekuntia kellossa hyökkäysaikaa. Katsotaan mitä Honka tästä saa. Isaiah Kellyn haastettu 3 pisteen heitto, jossa Isaiah Kelly astuu niin sanotusti heittäjän sylinteriin ja siitä Isaiah Kellylle 3 vapaa heittoa. Max Brooks ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja tämä on yksi mielestäni isoimpia positiivisia kehityksiä ja muutoksia sääntöihin ja sääntötulkintoihin, erotuomaritoimintaan siinä, että heittävää pelaajaa ei saa rikkoa, ei saa tulla kosketuksia, et voi mennä heittävän pelaajan alle ja näitä vihellyksiä nähty tällä kaudella paljon enemmän ja Isaiah Kelly vapaa heittoviivalla. Hän on erinomaisen kauden pelannut. Jos ainoa kehityksen kohde, niin varmasti vapaa heittäminen. 39% Kelly tällä kaudella vaparinsa heittänyt. Nyt 2-3 sisään ja Honka johtoon ja näin. Tuo koko kentän paine Hongalla, josta puhuin, tuottaa suuria vaikeuksia ja 8 sekunnin rike. Lahti Basketballin ensimmäisen hyökkäyksen pysäyttää ja näin Hongalle siitä pallon 14 sekuntia hyökkäyskelloon ja näin Donald pallo keskellä kenttää lähtee haastamaan Kaunolaa kohti koria. Kaunola rikkoo häntä ja Tay Donald matkaa vapaaheittoviivalle, 2 vapaaheittoa ja varsin tiukka alku Hongalta. Katsotaan miten Lahti näiden vapaaheittojen jälkeen purkaa tuota Hongan koko kentän prässiä. Mikä on se keino, että saisivat hieman helpotettua pallon ylöstuontia. Donald kuitenkin missaa ensimmäisen vapaaheittonsa. Tay Donald tällä kaudella vajaan 15 pisteen keskiarvolla pelannut ja 80% vapaaheittoja, joten näin annetaan Vili Nymalle pallon ylöstuontivastuu. Emil Uotila laittaa painetta koko kentällä ja jälleen hieman hankaluuksia. Jelani James, pallo saadaan Lou Williamsille, Brooksin palloskriini, Williams kohti koria. Ja tuo syöttö ensin Emil Uotilan käsien kautta Jelani Jamesin sormenpäistä rajan väärälle puolelle ja vielä ei olla Lahti Basketballin ensimmäistä pelitilanneheittoa nähty, vaan näin Honka, AJ Ferguson kohti koria, mutta Jelani James torjuu todella tyylikkäästi ja Lahti pääsee nyt avoimelle kentälle. James kohti koria ja häntä tilanteessa rikkoo Hongan Tay Donald sen verran myöhässä. Asettuu apuasemaan ja liikkuu siinä ja siitä Tay Donaldille kyllä ensimmäinen virhe Jamesille, 2 vapaaheittoa. Vapaaheitot eivät Jamesin vahvuus ole tällä kaudella olleet, joka toinen vapaaheitto uponnut tähän mennessä ja samaa linjaako James nyt jatkaa. Kyllä, ja näin Kuparinen rikki. 1-3 tilanteessa reilu minuutti pelattu ja Honka Fergusonin johdolla kohti seuraavaa hyökkäystä. Näin Donald hakee Isaiah Kellyä, mutta syöttö hieman liian korkea ja näin siitä menetys Hongalle ja Lahden päätyräillä jatketaan. Näin pallo Kaunolalle. Pelataan Max Brooksille, joka nyt saa hieman rauhallisemmin pallon ylös tuoda. Siitä pieni iso palloskriini Kaunolainen Brooksin välillä. Nyt pallo Lou Williamsille.
Lou Williams ottaa hyppyheiton vapaaheittovan kulman. Se on hieman liian kova. Riku Korhonen poimii tuon levypallon ja näin. Ferguson vauhdilla toiseen päähän. AJ Ferguson harhauttaa siinä ja jälleen mieletön torjunta siellä Lahti Basketballin päässä. Ja siirtymätilanteessa Emil Luotila törmää Max Brooksin screeniin ja se aiheuttaa varsin vahvoja tunteita. No, nyt saattoi kyynärpää nousta Brooksilla sen verran siinä. Christian Palotti antaa nyt vahvahkon palautteen ottelun erotuomarilistolle ja näin jatketaan, kun Tay Donald aivan liian helppoon layupiin. Hyvin Honka tuon sivurajan pelinsä pelaa ja näin 1-5 lukemat taululla, kun Willy Nyman rakentamaan tätä Lahden hyökkäystä aika vahvasti siinä saa käsillä puolustaa, sitä ei kuitenkaan vihelletä. Näin Max Brooks korin alle ja Max Brooks nostaa Lahti Basketballin ensimmäisen pelitilannekorin, kun toisessa päässä jo Isaiah Kelly vauhdissa ja siitä tilanteesta virhe Pyrykaunolle, hänen ensimmäinen virhe Max Brooksilla, korjataan toinen virhe Max Brooksilla, myös 2 virhettä jo rasitteenaan. Ja 2,5 minuutista hieman vajaa Lahti Basketballin joukkueen virhe täynnä, kun Tay Donald avaa tuolta Hongan päätyrajaa. Pallo Riku Korhoselle, joka on sen menettää, saa kuitenkin Isaiah Kellylle. Kelly hakee takaovesta Fergusonia ja siitä menetys Lou Williams toiseen päähän. Ja näin tilanteessa AJ Ferguson ensimmäinen virhe. Näin sen siinä hidastuksesta hyvin näemme. Saadaan hieman tunnelmaa tänne Lutta-areenalle nyt tähän pelin alkuun. Sehän on vain hyvä asia, kun Willy Nyman pelaa pallon Lou Williamsille. Max Brooks palloskriiniä tekemään. Williams hyppyheitto Isaiah Kellyn kättä vastaan. Levypallo päätyy Max Brooksille, joka poimii tuon irtopallon ja viimeistelee vasemmalla kädellä ottelun 5-5 tasa lukemiin. Ja näin Tay Donald käyttämään Isaiah Kellyn palloskriiniä, pyörähtää, ottaa hyppyheiton. Heitto hieman liian kova ja näin. Jatketaan Lahden päätyrällä. Lahti vaihtaa Max Brooks, Willy Nyman sekä Jelani James vaihtoon kentälle. Arttu Saarijärvi, Ville Karvonen sekä Kalle Peltonen ja näin. Lassi Kilpinen palloa ylös tuomaan. Riku Korhonen laittaa painetta palloon. Lou Williams, Kalle Peltosen palloskriinistä, pallo pelataan sisään, Honka vaihtaa, Peltosen hook-heitto jää pahasti vajaaksi. Tay Donald pelastaa pallon, mutta astuu arvillisesti päätyrajan päälle ja katsotaan paljonko hyökkäyskelloon asettaa 14 sekuntia, pallo oli Tay Donaldin hallussa, joten sen takia tuo resetoidaan 14 ja näin Arttu Saarijärvi katsoo Lassi Kilpistä sisällä ja Lassi Kilpinen ujuttaa tyylikkäästi Lahti Basketballin johtoon tässä ottelussa ja näin Emil Luotila toiseen päähän. Luotila edelleen, katsotaan kenelle pelaa pallon. Isaiah Kelly hakee Riku Korhosta, Lassi Kilpinen tekee hyvää työtä, Riku Korhosen 3 pisteen heitto vajaaksi, levypallokamppailu päätyy AJ Fergusonin käsiin. Ferguson Riku Korhoselle, takaisin AJ Fergusonille, 3 pistettä pitkäksi Isaiah Kellyn levypallo. Kelly löytää Tay Donaldin, joka harhauttaa syötöllä kulmaan, ottaa oman ratkaisun. Jälleen levypallossa Isaiah Kelly. Nyt liian monta hyökkäyslevypalloa Lahden kannalta. Honka nappaa ja näin Kelly tasoittaa ottelun lukemiin 7-7. Lou Williams pääsee kohti koria. Lou Williams viimeistelee kontaktista tyylikkäästi ja näin. Honka
Honka vähän rauhoittaa omaa hyökkäystään. Saareveri laittaa Kelin painetta. Siellä takaovessa Emil Uotila ei kuitenkaan saa tuota layupia sisään. Lahti pääsee juoksemaan. Saareveri laittaa melkoisen kaveripassin Kalle Peltoselle, siitä menetys ja Honka jo toisessa päässä. Riku Korhonen kohti koria. Riku Korhonen layup ohi, Emil Uotila. Toinen korinalta nosto ohi ja kolmas kerta toden sanoo Emil Uotila. 2 pistettä ja melkoinen määrä hyökkäyslevypalloja Hongalla jo tähän mennessä, kun olemme sen 5 minuuttia pelanneet tätä. Näin Kalle Peltosen 3 pisteen heitto ja Peltosta rikkoo heittotilanteessa Riku Korhonen ja näin. Kalle Peltoselle 3 vapaa heittoa, virhe on Korhosen ensimmäinen ja Honka suorittaa myöskin 3 vaihtoa. Iiro Tuomi, Dave Gonsalves sekä Lauri Kallio parketin puolelle ja myös Lahdelta Jelani James ja Willy Nyman palaavat kentälle ja tosiaan kun noista levypalloista tuossa äsken höpisin, niin Hongalla 5 hyökkäyslevypalloa, 1 puolustuslevypallo. Mielenkiintoinen tilasto toistaiseksi ja Kalle Peltonen tällä kaudella 10 minuuttia pelannut keskiarvolla vapaaheittoviivalla 63% toistaiseksi esiintynyt ja näin Peltosen viimeinen vapaaheitto lähtee ja näin 2-3 Kalle Peltonen, kun puolestaan Lahti Basketball laittaa erinomaisen paineen koko kentälle ja asettaa Hongalle melkoisia haasteita. Honka saa juuri 8 sekunnissa pallon toimitettua siellä Uotilan leijappi ahdistettuna ohi Saarijärvi kaapii korkealta tuon levypallon ja näin Lahti toiseen päähän. Willy Nyman Lassi Kilpiselle Peltosen palloskriinistä. Lassi Kilpisen 3 pisteen heitto raudasta ohi. AJ Ferguson saman tien toiseen päähän ja näin Jelani James hänet pysäyttää. Mutta Ferguson kuitenkin kohti koria ei pysty viimeistelemään. Iiro Tuomi poimii tuon levypallon. Jelani James jälleen torjunta töissä, kun Lassi Kilpinen siirtymä 3 pisteen heitto sisään ja se riittää toistaiseksi Hongan päävalmentaja Aapo Heinoselle ja Hongan ensimmäiselle aikalisälle lukemissa 14-9. Varsin vauhdikas ottelun alku. Vajaa 6-minuuttinen nähty täällä Luhta-areenassa. Lahti Basketballin ja Tapiolan Hongan välillä. Ottelun alku näytti siltä, että Honka laittaa melkoisen jarrun Lahden hyökkäykselle, mutta sen ensimmäisen reilun minuutin jälkeen Lahti saanut omaa peliään huomattavasti paremmin kasaan ja ottanut kuskin roolin 14-9 lukemissa. Aikalisä alkaa kohta puolin olla pidetty ja pääsemme jatkamaan tätä kamppailua täällä sarjassa 8. olevan Lahti Basketballin ja sarjan kärkipaikkaa jakavan Tapiolan Hongan välillä. Ja kohtuufyysisesti tuomarit ovat antaneet molempien joukkueiden pelata ja sehän on pelkästään hyvä asia, jos linja säilyy sellaisena ja molemmat joukkueet sen tunnistavat ja tiedostavat. Aikalisältä Hongalta kentälle Matias Rissanen, kun David Gonsalves avaa pallon Lauri Kalliolle ja näin Kallio Lassi Kilpisen partioidessa saa pallon Iiro Tuomelle ja näin pallo takaisin Lauri Kalliolle. Ja vielä kerran Lauri Kallio, Iiro Tuomen skriini. Hieman jää Hongan hyökkäys nyt jumiin. Matias Rissasen 3 pisteen heitto osuu pelkkään levyyn. Kalle Peltonen poimii tuon levypallon. Siinä hyvä puolustus Lahdelta ehdottomasti. Ja Peltonen Jelani Jamesille. James haastaa AJ Fergusonia ja tyylikäs viimeistely. Jelani James aloittanut tämän ottelun varsin mainiosti ennen kaikkea puolustuspäässä.
James 2 torjuntaa jo kasassa, kun Iiro Tuomen 3 pisteen heitto. Ja näin Iiro Tuomi kauden 4. onnistunut 3 pisteen heitto. Edelliset 3 tulivat Cobria vastaan tuossa pari viikkoa sitten. Kauden ensimmäiset 3 onnistumista, nyt 4. ja näin siinä tilanteessa Lauri Kallio rikkoo Lassi Kilpistä. Kallion ensimmäinen virhe ja Hongan joukkuevirheet täyttyvät myös tuon virheen myötä. Molemmilla joukkueilla nyt joukkuevirheet täynnä ja näin Billy Nyman hieman ahtaaseen väliin ajautuu. Löytää kuitenkin tilan Iiro Tuomen ympäriltä. Ei kuitenkaan viimeistele tuota leijappia ja näin Honka toiseen päähän. Matias Rissanen kohti korjaa, Lassi Kilpinen häntä kuitenkin tilanteesta rikkoo ja näin Kilpiselle ensimmäinen virhe. Ja Matias Rissanen 2 vapaa heittoa hidastuksesta. Hyvin sen näemme, kuinka Kilpinen osuu Rissasen käsivarteen ja siitä Lassille ensimmäinen virhe ja Matias Rissanen vapaaheittoviivalla. Pienellä vastuulla toistaiseksi tällä kaudella pelannut Matias Rissanen. Varmasti tänään minuutteja tulossa normaalia enemmän kuin Elias Eerikin Harju ja Alvar Peltoniemi kokoonpanosta sivussa. Ja näin Lahti vaihtaa Lou Williams ja Sami Willoughby. Willoughby ensimmäistä kertaa tänään kentälle. Willoughby tällä kaudella pääsääntöisesti pelannut Lahti Basketballin niin sanotussa kakkosjoukkueessa Team Pajulahdessa 1 B-divisioonaa ja harjoitellut kuitenkin koko kauden Laban mukana, niin tietää kyllä mitä tekee ja miten pelata, kun pallo Kalle Peltoselle Billy Nyman handoffista kohti koria pyörähtää. Ei viimeistele tuolta, levypallo päätyy Jeloni Jamesille, joka vääntää David Gonsalvesin ahdistelusta huolimatta pallon sisään ja Jamesillä nyt kasassa 5 pistettä, kun AJ Ferguson saa tilan 3 pisteen heitolle, ottaa sen, käyttää sen ja näin AJ Ferguson kaventaa Lahti Basketballin johdon 1 pinnaan. Pari minuuttia meillä ensimmäistä 10 jäljellä, kun Lou Williams Iiro Tuomen syliin hyvin Tuomisen pysäyttää, mutta vielä paremmin Lou Williams viimeistelee ja näin. Toisen päähän Honka Lauri Kallio hyökkää kohti koria Iiro Tuomi. Toinen 3 pisteen yritys, se kuitenkin ohi ja näin Billy Nyman. Toisen päähän Jeloni Jamesille. James löytää Willoubyn korin alta, Willoughby kääntyy. Heitto kuitenkin ohi ja näin David Gonsalves, joka tuttu mies täältä Lahdesta, aikanaan myös Lahdesta pelanneena. Ja siinä siirtymätilanteessa Iiro Tuomi sen verran liikkuva screeni ennen tuota Gonsalvesin 3 pisteen heitto, että siitä Iiro Tuomelle ensimmäinen henkilökohtainen virhe ja näin Hongalta kentälle myös. Kentälle palaa Riku Korhonen ja Matias Rissanen ei korjataan AJ Ferguson vaihtopenkin puolelle ja näin. Pieni tauko täällä. Siellä erotuomareista Berts Birsnieks käy toimitsijapöydän kanssa läpi jotakin tilannetta ja näin ollaan valmiita ja Jeloni James pallo Lou Williamsille ja Williams tuo pallon hyökkäysalueelle ja kutsuu hyökkäyspelin, lähtee itse haastamaan, ei kuitenkaan loppuun asti. Kalle Peltonen 3 pisteen heitto pomppii raudasta ohi, mutta levypallotilanteessa Sami Willoughby aktiivisena. David Gonsalves häntä rikkoo ja joukkueen virheet kun ovat täynnä, niin Willoughbylle 2 vapaa heittoa ja virhe oli David Gonsalvesin ensimmäinen henkilökohtainen 2 virheessä Lahti Basketballilta. Pyry Kaunola sekä Max Brooks ja muuten virhetilanne näyttää 1 virhettä
Honkan puolella useamman pelaajan kohdalla ja Lahdella yhdessä virheessä. Lassi Kilpinen Willoughby käy poimimassa tuon oman ohiheittonsa, löytää Willi Nymanin, niin Willi Nyman nostaa ja näin Lahti Basketball 23-17 johtoon. Katsotaan mitä Iiro Tuomi keksii kohti koria, ottaa kontaktin ja viimeistelee varsin tyylikkäästi noin isoksi mieheksi tuosta tilanteesta. Ja toiseen päähän mennään, Williams, Peltonen takaisin Williamsille. Williams haastaa Iiro Tuomea kohti koria. Kontakti on melkoisen iso ja virhehän siitä vihelletään. Iiro Tuomi nappaa tuosta toisen virheen itselleen ja marssiikin saman tien vaihtoon. Tässä sen näemme. Kyllä. Lauri Kallio, Iiro Tuomi vaihtopenkin puolelle ja Isaiah Kelly sekä Tay Donald palaavat kentälle. Samoin Kalle Peltonen kotijoukkueelta vaihtopenkin puolelle ja kahden virheen rasittama Max Brooks takaisin kentälle. Sinänsä pieni riski varmasti tuoda Brooks tässä vaiheessa ensimmäistä neljästä vielä takaisin kahdella virheellä, mutta katsotaan. Selviääkö hän kahden virheen rasittamana tuolle ensimmäisen ja toisen erän tauolle, kun Williams upottaa molemmat vapaaheittonsa Lahti 6 pisteen johdossa ja näin. Tay Donald pelaa pallon Isaiah Kellylle saman tien kohti koria, mutta siitä menetys kuitenkin ja Willi Nyman toiseen päähän. Jelani James tavoittelee Lou Williams ja siinä ehkä turha pomppu maahan. Williams oli vapaana jo saman tien kun Jelani James pallon itselleen sain. Jos olisi siitä pystynyt liikuttamaan suoraan toiselle puolelle, niin todennäköisemmin Williams olisi vapaan 3 pisteen heiton siitä saanut, mutta jatketaan Lahden sivurajalla. Pallo Jelani Jamesille pienempää Tay Donaldia vastaan. Tyylikäs pyörähdys ja Jelani James vasemmalla kädellä viimeistelee Lahden jo 8 pisteen johtoasemaan. Tay Donald, Gonsalvesin vapaa 3 pisteen heitto keskelle ja Lahdella nyt 10 sekuntia vielä viimeistä hyökkäystä varten. Willi Nyman haastaa Matias Rissasta. Willi Nyman tyylikkäästi kohti koria ja näin katsotaan ehtiikö Gonsalves. Ehti ottamaan vielä tuon viimeisen heiton, se ohi ja ensimmäinen 10 takana täällä Luhta-areenalla. Lahti Basketball 29, Tapiolan Honka 22. Varsin viihdyttävää koripalloa nähty ja toivottavasti sama meininki jatkuu, kun kohta pääsemme toiselle neljänneksi. Kuten sanottua, on Subway-kisan aika. Tässä kisassa kilpailijalla on 30 sekuntia. 3 sekunnin sisältä ja se on erinomainen määrä. 29 pistettä selittyy isosti varmasti myös tuolla ja näin alamme olla valmiita ottelun toiseen neljännekseen, kunhan saadaan vielä AJ Fergusonin paitahousuihin näin. Ville Karvonen pelaa pallon Lou Williamsille, joka kääntää sen Max Brooksille. Lassi Kilpinen 3 pisteen heitto. Eturauta, takarauta ohi. Levypallo päätyy Eemi Luotilalle. Eemi Luotila kuitenkin saa pelastettua pallon vasta sen jälkeen, kun on päätyrajan väärällä puolella ja näin Lahti Basketballille siitä päätyraja ja Lassi Kilpinen sitä menee avaamaan. Max Brooks kääntää pallon Williamsille. Arttu Saarijoren palloskriini. Williams ei saa oikein palloa kunnolla, mihin olisi halunnut. Kilpinen joutuu taikomaan 4 sekunnissa jotakin. Taikoo sen Max Brooksille, joka donkkaa pallon koriin ja ei siinä mitään taikoja tarvittu. Hyvä syöttö, hyvä rollaus Max Brooksilta ja donkki perään ja Lahti. Isoin johto tähän mennessä 9 pistettä AJ Fergusonille pallolaidassa. Kääntää sen Kelille. Kelly löytää takaovesta hienosti Tay Donaldin ja tyylikäs kori Hongan puolesta, kun Kilpinen jo toiseen päähän. Lassi Kilpinen hyppyttää ilmaan, antaa pallon Max Brooksille. Isaiah Kelly häntä rikkoo ja siinä erotuomarit käyvät nyt keskustelun, oliko heittotilainen virhe. Me voimme sen myös tarkistaa tästä. Ei ollut. Pallo ei ollut vielä Brooksilla tuon pomputuksen jälkeen niin sanotusti
heittotilanteessa, joten päätyraja Lahdelle ja näin Kilpinen kulmassa. Brooksin palloskriini ilmoitteelle Max Brooks. Näin tämä kaksikko toimii tehokkaasti. Jälleen kerran Kilpinen toimittaa pallon, Brooks donkkaa ja siellä seuraavassa tilanteessa Ville Karvonen rikkoo. Se on Karvosen ensimmäinen virhe ja jatketaan Hongan sivurajalla. Ville Karvonen ensimmäinen virhe. Hyvä virhe siinä Karvoselta. Ferguson olisi korille kyllä päässyt ja näin. Riku Korhosen vuoro. Korhonen löytää Donaldin kulmasta. 3 pisteen heitto ohi. Levypallo Max Brooksille ja Brooks katsoo, kenelle se voisi avata. Avaa sen Arttu Saarijärvelle. Saarijärvi sisään Lou Williamsille. Hyökkää T. Donaldia vastaan ja viimeistelee. Ja Lou Williams saman tien nousee ylös ja Honka menettää pallon siinä. Isaiah Kelly pyrkii palloa syöttämään hieman liian nopeasti T. Donaldille. Tässä näemme tuon korin ja näin Isaiah Kelly hieman hämmentyy tuosta ja siitä menetys Hongalle ja Lahti saa jatkaa hyökkäyspäässä. Saarijärvi Williamsille. Korhonen hänen päädystakkinaan. 3 pisteen heitto Lou Williamsilla kuitenkin ohi. T. Donald levypallossa ja häntä tilanteessa rikkoo. Katsotaan. Harmittavasti Max Brooks Max Brooks. Itseltäni tuo meni ohi, katsoin, että Lassi Kilpinen, eli tuossa Max Brooks. No joo, jos se vihellettiin siitä, kun hän työnsi Isaiah Kellyä selästä, niin kyllä itselleni näytti täältä, että Lassi Kilpinen rikkoi T. Donaldia. Virhe oli sinänsä melko merkittävä Max Brooksilla, nyt 3 virhettä kasassa, joten hän istunee Jokusen tovin penkillä. Kalle Peltonen hänet korvaa nyt ja T. Donald hyökkäyspäähän. Isaiah Kellyn 3 pisteen heitto. Peltonen antaa sille kyllä tilaa ja näin se taktiikka toimii. Isaiah Kelly kuitenkin tällä kaudella 38% 3 pisteen heittää, kun toisessa päässä Lou Williamsin ohiheiton levypallosta poimii Riku Korhonen ja näin T. Donald toiseen päähän. Hyvin Lahti palaa puolustukseen, saa kuitenkin tilanteen hallintaan Korhonen, Uotila ja siitä Emil Uotilalle hyökkää virhe Lou Williams. Ehti apuasemaan, ehti paikalleen ja otti tuon kontaktin vastaan. Tässä näemme kyllä varsin selvä. Siinä sen kummempaa. Virhe oli Emil Uotilan ensimmäinen. Uotila saman tien vaihtoon ja David Gonzalez hänen tilalleen, kun 11 pisteen kotijohdossa menemme. Lassi Kilpinen. Pallo Kalle Peltoselle. Lou Williams löytää korille leikkaavan Arttu Saarijärven. David Gonzalez häntä rikkoo tuossa leikkaustilanteessa. Tuuppaa sen verran Gonzalezille tilanteesta. Toinen virhe. Hongalla nyt 3 joukkueen virhettä, Lahdella 2 ja näin Lahti basketballin päätyrajaa. Ville Karvonen antaa sen Lou Williamsille. Niin sanottu Arttu Mannelin päätyraja, se ei kuitenkaan toimi ja näin T. Donald A.J. Fergusonille. Isaiah Kelly, lähteekö peruuttamaan? Siinä lähtee Arttu Saarijärvi, tuplaa Hongan pallon liike. Tyrehtyy tuohon T. Donaldin syöttöön, joka myöskin melkoinen kaverisyöttö nilkkoihin, kun Lou Williams toiseen päähän. Lou Williamsia rikkoo. Korintekotilanteessa Isaiah Kelly, Kellyn toinen henkilökohtainen virhe ja näin Lou Williams, joka tällä neljänneksellä ottanut kyllä melkoisen roolin pallollisena sekä skoraavana pelaajana. Williamsilla kasassa 8 pistettä ennen näitä vapaaheittoja ja tuo Isaiah Kellyn virhe oli myös 4. joukkueen virhe, joten Hongalla joukkueen virhe täynnä. Lou Williams, joka ehdottomasti monipuolinen jenkki
takamieslaituri on, pystyy monella pelipaikalla pelaamaan, pystyy skoraamaan monipuolisesti. Nyt Williams ja Ville Karvonen vaihtoon Pyry Kaunola ja Jeloni James kentälle, kun Lahti laittaa painetta. Nyt Kilpinen Riku Korhosessa. Kilpinen ottaa vähän happea ja peruuttaa. Siinä isojen miesten pieni halaus tai painikerho Kalle Peltosen ja Aisa Kelin välillä siitä. Kalle Peltoselle virhe. Virhe on Peltosen ensimmäinen henkilökohtainen Lahden kolmas joukkue virhe ja näin jatketaan. Hei Donald hyppyyttää siinä. Ensin kaksi puolustajaa ilmaan löytää Aisa Kelin ja siitä pitkästä aikaa Hongalle helppo kori ja kori vähän aikaan, kun James toiseen päähän menettää pallon. T. Donald Riku Korhoselle. Korhonen layupin, Arttu Saarijärvi. Sen verran tulee kontaktia matkalla Saarijärvelle tilanteesta virhe. Korhonen laittaa layupin sisään ja vielä bonus vapaa heitto päälle. Saarijärven ensimmäinen virhe ja näin tässä. Varmastikaan tuo hyppytilanne enää virhe ollut, vaan sitä aikaisemmin Saarijärven käsi jäi siinä. Sen verran huonoon asemaan Korhonen, vapaaheitto kuitenkin ohi. Levypallo päättyy kiistapallotilanteeseen. Nuoli näyttää Hongan suuntaan, joten Honka jatkaa hyökkäyspään päätyrajalla. T. Donald tuota päätyrajaa avaamaan. Aisa Keli ottaa saman tien 3 pisteen heiton ja laittaa sen sisään. Aisa Keli tosiaan 38% 3 pisteen heittää, kun Saarijärvi menettää pallon. T. Donald sen riistää ja AJ Ferguson donkkaa. Ja näin Lahti Basketball ensimmäinen aikalisä. Honka kirinyt tuon eron nyt 4 pisteeseen. 6-11 meillä vielä toista neljännestä jäljellä ja Lahti Basketballin aikalisälle mennään. Joululahjaa liikkeellä Lahti Basketball Dance Crew toimesta. Kuka meistä ei joulusiivoukseen hieman apua ottaisi vastaan, nyt sitä tarjoaa A&F. Lahti kävi tuossa jo yli 10 pisteen johtoasemassa, mutta nyt viimeiset minuutit, tai oikeastaan reilu minuutti menty Honka kuskin paikalla ja ero kaventunut nyt 4 pisteeseen. Ja varmasti iso asia molemmilla joukkueilla pitää huolta pallosta, että vastusta ei pääse juoksemaan ja saamaan niitä helppoja koreja aikaiseksi. Aikalisä pidetty. Molemmilla joukkueilla vielä 1 aikalisä tälle puolelle käytettävissä. Ja Lahden viisikkona James, Kaunola, Saarijärvi, Kilpinen, Peltonen, Hongalla Ferguson, Donald Gonsalves, Keli sekä marskun pelaajaksi valittu Riku Korhonen ja näin Arttu Saarijärvi palloa ylös tuomaan David Gonsalves. Häntä vartioi pallo Jeloni Jamesille, vähän polttelee pallo Jamesin näpeistä. James ottaa kuitenkin 3 pisteen heiton, pallo pomppii Kori raudasta Korin tukirautoihin ja Hongan pallolla jatketaan tuota päätyrajaa. Tänään tosiaan pelataan pari muutakin ottelua, kun toisessa päässä jo saman tien Lahti nukahtaa. Aisa Keli viimeistelee helpon layupin. Siis tänään siis Kouvolassa Kouot Pyrintö ja Kotkassa KTV Basket Bisons, kun Kalle Peltonen pallo Jeloni Jamesille. James kohti koria ja Jeloni James viimeistelee 9. pisteensä. Näin mennään. Aisa Keli pyrkii pelaamaan palloa AJ Fergusonille. Arttu Saarijärvi tilanteessa kuitenkin rikkoo ja joukkueen virheet kun ovat täynnä, niin AJ Fergusonille 2 vapaa heittoa. Virhe oli Saarijärven toinen. Pyry Kaunola, Kalle Peltonen vaihtopenkin puolelle ja Lou Williams ja 3 virheen rasittava Max Brooks takaisin kentälle. Brooks ainoa 3 virheen
rasittava tällä hetkellä 2 virheessä Lahdelta Saarijärvi Kaunola. Hongalta 2 virheessä Tuomi Gonsalves ja Kelly. Ferguson reilu 70% vapaa-heittäjä laittaa ensimmäisen sisään ja näin vielä Fergusonin toinen. Se eturautaan Max Brooks poimii tuon levypallon ja näin Lou Williams rakentelee tätä Lahden hyökkäystä. Vähän pallo pysähtyy nyt Williamsin käteen, saadaan kuitenkin Saarijärvelle. Saarijärvi lähteekö haastamaan Iiro Tuomea? Lähtee, mutta menettää pallon, törmää siinä David Gonsalvesiin ja näin Honka. 5-4 ylivoiman hyökkäys, Gonsalvesin 3 pisteen heitto ohi, levypallo Lou Williamsille ja nyt on Lahden vuoro juosta. Lou Williams, Lassi Kilvinen vapaa 3 pisteen heitto. Vähän vajaaksi levypallo päätyy Gonsalvesille ja Hongan vuoro juosta. Iiro Tuomi kohti koria. Ja siitä Max Brooks ottaa 4. virheensä tuosta tilanteesta. Iiro Tuomi viimeistelee ja näin. Pelin kannalta varsin iso virhe tuo Max Brooksin 4. virhe. Toki riskihän hänet oli laittaa kentälle 3 virheen rasittavana siinä. Näemme, kun kenties pari uutta harmaata hiusta Christian Palotielle tuli. Hänellä nyt ei vielä nuorella miehellä juurikaan harmaita hiuksia varmasti ole, mutta ehkä tuosta ne ensimmäiset 2 tuli. Hongalta myöskin kentälle ensimmäistä kertaa tänään numerolla 5 pelaava Alvan Laavainen ja Lahdelta Willoughby sekä Willy Nyman kentälle nyt. Willoughby pelannee Jelani Jamesin kanssa ison miehen pelipaikkoja ja Lahti muutenkin varsin isolla viisikolla, kun siellä Lou Williams ns. Pienempänä miehenä on ja Jelani James upottaa ja antaa vähän happea Lahdelle. Nyt Lahti 4 pisteen johdossa. Pallo Iiro Tuomelle sisään. James häntä vartioi. Iiro Tuomi pyörähtää ja viimeistelee vasemmalla kädellä varsin vanhan liiton tyylikkään hook-heiton ja 42-40, kun reilu 4 minuuttia tätä vauhdikasta kamppailua ensimmäisen puoliajan osalta jäljellä. Lou Williams pallopomppi Arttu Saarijärvelle. Saarijärvi hetken mietti, että heitänkö. 4 sekuntia kellossa. Lou Williams Lauri Kallioon kättä vastaan. 3 pisteen heitto pitkäksi. Williams korjaa tuon oman levypallon. James haastaa. James kohti koria ja James viimeistelee. Jelani James nyt ottelun parhaana pistemiehenä 14 pisteellä. Lauri Kallio voittaa siinä kohtuu helposti. Lou Williamsin Willoughby häiritsee sen verran Kallion layupia, että se ohi ja näin Willy Nyman toiseen päähän, mutta layupi ohi ja Honka vastaa samalla vauhdilla. Riku Korhosen 3 pisteen heitto pitkäksi ja nyt hieman tahti rauhoittuu. Williams tuo palloa asteen rauhallisemmin, lähtee haastamaan siinä Laavaista. Laavainen häntä rikkoo ja Lou Williams matkaa vapaaheittoviivalle joukkueen virheiden ollessa täynnä ja Honka vaihtaa samalla Gonsalves Uilimaan Matias Rissanen kentälle. Nyt Honka täysin Suomi-viisikolla. Kallio, Tuomi, Korhonen, Laavainen sekä Rissanen. Lahden viisikkoinen Saarijärvi, Willoughby, Williams, James ja Willy Nyman. Vauhtia tässä kamppailussa on pidetty melkoisesti. 3 pisteen heittoprosentti. Kummallakin joukkueella vielä varsin alhainen. Lahdella 2/10 ja Hongalla 4/13, joten prosentit 20 ja 30. Pistetä kuitenkin tehty mallikkaasti lähempää koria ja näin. Pallo saadaan Riku Korhoselle siinä. Lahti laittoi paineen koko kentällä. Korhonen, Iiro Tuomi nyt löytää korille leikkaavan Laavaisen. Laavainen ei pysty Saarijärven estelyistä tai estelyiden ansiosta viimeistelemään, kun näin
Lou Williams haastaa, vie aika kahville siinä Alman Laavaisen ja laittaa melkoisen pommin sisään. Lou Williams nyt myös 14 pisteessä, kun Lauri Kallio toisessa päässä pallo Iiro Tuomelle. Iiro Tuomi jälleen tuo sama hyökkäys, hakee siinä leikkaavaa pelaajaa. Tällä kertaa se on Matias Rissanen, pallo kuitenkin Arttu Saarijärven jalan kautta yli. Ongalta penkin puolelle Laavainen ja Kallio kentälle. Emil Uotila sekä Tay Donald ja näin. Pallo Emil Uotilalle, 8 sekuntia hyökkäyskellossa. Tay Donald 3 pisteen heitto. Melko kaukaa sen vasemmalta ohi, pallo pomppii yli sivurajan ja näin Lahti Basketball 8 pisteen johtoasemassa ottaa toisen aikalisänsä. Kristian Palotie sen kutsuu ja näin pääsevät juonimaan tuota seuraavaa omaa hyökkäystään ja kenties antamaan vähän Lou Williamsillekin happea. Hän on aika isossa roolissa pallollisena ollut monessa tilanteessa ja näin ollen saamme hetken hengähtää täällä. Tosiaan tänään siis kovat pyrintö Kouvolassa ja Kotkassa KTP Basket Bisons Loimaa-ottelu. Huomenna ruudun lähetyksiä Pohjanmaalta, Lapualla Cobrat Kataja Basket kello 17 ja sitten Kauhajoella varmasti erittäin mielenkiintoinen kamppailu Karhubasketin ja Salon Vilppaan välillä. Itse pääsen sitä peliä huomenna selostamaan ja näkemään tuon pelin paikan päältä. Vilppaalla tosiaan hieman takamiesvajetta, kun T.Y. Johnsonin käsivamma osoittautui niin pahaksi, että se joudutaan operoimaan ja Johnsonin kausi sitä myöten paketissa. Vilpat reagoi siihen nopeasti. Teemu Suokas saapuu joulutauon jälkeen Vilppaan paitaan ja sitten sitä 4. jenkkipelaajaa Vilpas etsii varmasti koko ajan ja kun sopiva löytyy, niin semmoisen sitten hommaavat. Siitä huomenna sitten varmasti lisää, kun Vili Nyman tuota sivurajaa avaamassa pallo Saarijärven kautta Nymanille. Nyman haastaa Iiro Tuomea ja tylikäs viimeistely vasemman käden layup Vili Nyman. Nymanilla kasassa 6 pistettä tänään ja Lahti jälleen 2-numeroinen johtoasema 10 pisteessä nyt johto. Riku Korhonen, edelleen Riku Korhonen, Jeloni James häntä vartioi, ei päästä vapaaksi. Emil Uotila layupiin. Pomppii pallo kuitenkin ohi ja katsotaan kenelle se päätyy. Pallo päätyy Arttu Saarijärvelle, joka on päätyrajan väärällä puolella, joten Honka jatkaa päätyrajalta ja näin. Honka suorittaa isojen miesten vaihdon. Iiro Tuomi huilaamaan ja Isaiah Kelly hänen tilalleen. Minuutti 51 sekuntia meille jäljellä siinä. Päätyräkikka, jonka Willoughby katkaisee, mutta katsotaan. Palloa sen verran potkaisee Hongan pelaajista joku, joten tuomari siihen puuttuu. Siitä potkupallo Lahden haltuun ja Nyman tuota sivurajaa avaamaan. Jeloni James todennäköisemmin pelin rakenteluhommiin. No eipäs menekään, vaan Vili Nyman Matias Rissasta vastaan. Nyman haastaa, Nyman layupiin. Ei pysty viimeistelemään, levypallo päätyy Riku Korhoselle. Korhonen hakee Tay Donaldia. Ja kyllä pakko myöntää, nautinut katsoa, miten pallo liikkuu parhaimmillaan. 2 syöttöä ja pallo korinalla Isaiah Kelillä. Kelillä nyt kasassa 13 pistettä joukkueensa parhaana pistemiehenä tänään. Jamesin 3 pisteen heitto. Se on oikein mallikas. Jeloni Jamesilla kasassa jo 17 pistettä ja näin hän ottelun parhaana pistemiehenä. Tällä hetkellä viilettää tuolla kentällä. Kelly pelaa pallon Donaldille. Donald haastaa Willowbyta. Emil Uotila 3 pisteen heitto levyn kautta sisään ja pienenä tilastoknoppina se oli Emil Uotilan toinen onnistunut 3 pisteen heitto tälle kaudelle ja varmasti tekee henkilökohtaisesti miehelle hyvää, kun Williams haastaa Riku Korhosta. Korhonen
tarra aika vahvasti kiinni ja näin siitä Riku Korhoselle toinen henkilökohtainen virhe ja samassa Hongan valmennuskaksikko Heinonen Euna ottaa joukkueensa toisen aikalisän ja aikalisän jälkeen Lou Williams pari vapaa heittoa ja 38 sekuntia ja risat vielä ensimmäistä puoliaikaa jäljellä ja vauhtia riittänyt tässä ottelussa. Todellakin viihdyttävää koripalloa molemmat joukkueet. Varsin koririkas kamppailu käynnissä. Honka toki koko korisliigan toiseksi eniten pisteitä tehneenä joukkueena hieman yli 90 pistettä per peli. Lahti kuudenneksi eniten. Aivan inasen vajaa 86 pistettä per peli, joten tietysti oletusarvo myöskin runsaskoriselle ottelulle oli olemassa ja sitähän me olemme kaikki täällä nähneet. Jos siellä ruudun toisella puolella joku on tullut vähän myöhemmin ruudun ääreen, niin Hongalta tosiaan pois Alvar Peltoniemi flunssan takia ja Elias Eerikin Harju pienen vamman takia. Lahdelta pois takamies Corey Tripp ja heittävä takamies Topias Kuukkanen ja molemmat palannevat tuossa tauon jäljiltä takaisin. Samoin Hongalla Peltoniemi ja Eerikin Harju pitäisi olla joulun jälkeen taas takaisin kehissä, kun joukkueet tämän ottelun jälkeen pienelle joulutauolle pääsevät, niin 28. päivä molemmat jatkavat sitten Lahtimatkaa Vilppaan vieraaksi Saloon ja Hongalla kotiottelu hyvä vireistä KTP Baskettia vastaan. Williams onnistui ensimmäisessä vapaaheitossaan ja vielä toinen sekin sisään. Lahti 10 pisteen johdossa, tosiaan 38 sekuntia meillä. Ensimmäistä puoliskoa vielä pelaamatta ja Isaiah Kelly rakentelee tätä Hongan hyökkäystä. Pallo Riku Korhoselle, jolla toistaiseksi ollut vielä hieman hiljaisempi hyökkäys pääniltä ja saman tienhän Riku Korhonen siitä layupin sisään vääntää. Korhosella 4 pistettä kasassa ja näin Lahti Basketballin mahdollisesti viimeistä hyökkäystä ensimmäiselle puoliskolle rakentelee Willy Nyman. Katsotaan mikä on Nymanin ratkaisu. Ottaa oman 3 pisteen heittonsa kuljetuksesta ja laittaa sen sisään ja AJ Ferguson ei ehdi enää ajoissa ottamaan tuolta. Willy Nymanin 3 pisteen heiton avulla Lahti Basketball 58, Tapiolan Honka 47 ja puolella meillä uutta Hang Time-jaksoa tiedossa Loimaalta, jossa näemme vähän miten koripalloilijoilta sujuu lentopallo, joten pysykää kuulolla, jatkamme täältä noin 15 minuutin kuluttua valmentajahaastatteluiden merkeissä. Nyt aloitusviisikossa näin Willy Nyman pallo kentälle, Jamesin kautta pallo takaisin Nymanille ja Nyman ensimmäisen hyökkäyksen käynnistelee. Saarijärvi hakee Lou Williams ja saa pallon Williamsille. Nyman ja nyt Lou Williams haastaa Isaiah Kellyn, hyökkää kohti koria ja tylikäs viimeistely Lou Williams ja nyt hänellä kasassa 18 pistettä ja Lahti 13 pisteen johtoasemassa, kun Riku Korhonen jää vapaaksi ja Riku Korhosen 3 pisteen heitto pomppii sisään ja se oli Korhosen ensimmäinen onnistunut 3 pisteen heitto tähän otteluun. Nyman toisessa päässä pallo Willowbylle. Lou Williams hyppyyttää Riku Korhosen, löytää korin alta Willowbyn ja näin Sami Willowby avaa oman pelitilanne korinsa, kun Riku Korhonen toinen onnistunut 3 pisteen heitto. Ja te, jotka olette Hongan pelejä seuranneet viime aikoina, niin tämä nuori mies on muutaman pelin ratkaissut 3 pisteen heitoillaan ja nyt varsin hyvä aloitus Korhoselle 2 onnistuneella 3 pisteen heitolla, kun Williams, Nyman
Willoughby 3 pisteen heitto Kelin kättä vastaan on hieman liian kova. Saarijärvi taistelee tuon hyökkäyslevypallon Lahdelle ja 8 sekuntia hyökkäyskellossa, kun Lou Williams odottaa tuota Willoughbyn screeniä. Lou Williams hyppyheitto ohi levypallo. Willi Nyman tökkäisee sen ja pallo päätyy Arttu Saarijärvelle. Nyt Williamsin syötöstä Saarijärven 3 pisteen heitto ohi. Tilanteessa kiistapallo. Nuoli näyttää Hongan suuntaan, kun Lahti aloitti tuon toisen puoliajan ja näin. Honka jatkaa omalta päätyrajaltaan. Ja siinä hyökkäyskello ruuvattiin 24, kun A.J. Ferguson haluaa pallon Tay Donaldille. Tay Donald tänään 5 pisteessä. Hänellä toki jo 9 koriottanutta syöttöä, sen tuossa tilastoja lukiessa unohdin mainita. A.J. Ferguson haastaa Jeloni Jamesia. Ei kuitenkaan lähde heittämään, yrittää syöttää Emil Uotilalle, mutta syöttö menee sen verran kauas Uotilasta, että siitä Hongalle 9. menetys ja näin. Saarijärvi ei saa palloa Willoughbylle, Kelisen riistää ja Riku Korhonen toiseen päähän, mutta Sami Willoughby torjuu tuon ja pallo Emil Uotilan käsien kautta kentän ulkopuolelle ja Lahden pallolla jatketaan. Todella tyylikäs oli tuo Willoughbyn torjunta, kuten tuosta hidastuksesta näimme. Ja näin Nyman Williamsille. Lahti mielenkiintoisella viisikolla sinänsä yhtään ykköspaikan pelaaja ei ole nyt kentällä, joten pallon käsittelyänä useampi pelaaja kuin Saarijärven 3 pisteen heitto raudoista ohi Fergusonille levypallo ja näin Honka toiseen päähän. Tay Donald. Vähän heikko syöttö Korhoselle. Katsotaan ottaako Korhonen kohta oman heiton, ei kääntää sen Isaac Kelille ja Isaac Kelly upottaa 3 pisteen heiton sisään ja näin ero kavenee 6. Hongalla nyt tälle jaksolle 3 onnistunutta 3 pisteen heittoa, kun Nyman menettää pallon ja tilanteessa Willi Nyman rikkoo. Virhe on Willi Nymanin ensimmäinen virhe ja näin jatketaan. Tay Donald rakentelee tätä Hongan hyökkäystä nyt. Kellossa jotakin häikkää. Ottelun erotuomaristo puhaltaa pelin poikki ja näin Lahti saa vaihdon myöskin. Lassi Kilpinen nyt takamiehen tontille, Sami Willoughby vaihtopenkin puolelle ja näin saadaan pelikello ja heittokello oikein ja pallopeliin Hongan osalta. Riku Korhonen ajaa, yrittää syöttää pallon Emil Uotilalle, mutta hieman huolimaton syöttö tai hieman huolimaton pallon vastaanotto ja siitä Hongalle menetys ja näin Arttu Saarijärvi rakentaa tämän hyökkäyksen alun. Saarijärvelle pallo takaisin, Lou Williams 3 pisteen heitto. Raudasta ohi levypallo Willi Nymanin käsien kautta. Laitamainoksiin ja näin Honka jatkaa. Hieman nihkeä ollut Lahti Basketballin hyökkäyksen rakentelu tähän ottelun 3. jakson reilu 3,5 minuuttiin. Uotila haastaa Nymania, hyppyyttää. Isaac Kelly hyppyyttää. Arttu Saarijärven kohti koria, pysähtyy, kääntyy. Kelly edelleen, Nyman häntä varjostaa. Kelin hook-heitto vajaaksi, levypallo olisi päätynyt Arttu Saarijärvelle, mutta Isaac Kelly rikkoo ennen sitä ja näin Isaac Kellylle 3. henkilökohtainen virhe. Molemmilla joukkueilla 1 joukkueen virhe tälle jaksolle ja näin Lahti Basketball-kapteeni Arttu Saarijärvi pelaa pallon Kilpiselle, Kilpinen takaisin Saarijärvelle. A.J. Ferguson katkaista tuon Saarijärven syötön, pallo kuitenkin sivurajan yli. Samassa Honka vaihtaa Gonsalves
Kallio kentälle. Donald Uotila vaihtopenkin puolelle ja 15 sekuntia hyökkäys kellossa, kun Lou Williams lähtee hyökkäämään kohti koria. Lou Williams leijappi ohi Ferguson levypalloon ja Honka siirtyy toiseen päähän. Saarijärvi pysäyttää tuon nopean hyökkäyksen. Rikkoo siinä AJ Fergusonia. Ja mennään sivurajalle. Riku Korhonen tuota sivurajaa antaa sitä ennen Willy Nyman vaihtoon. Ja Willoughby hänen tilalleen takaisin kentälle. Nyt Hongalla hieman vaikeuksia saada pallo kentälle. Kelisen käy kuitenkin hakemassa. Lauri Kallio kohti koria, mutta Lauri Kallion heiton torjuu Lou Williams. Kallio siinä näyttää, että olisi ollut laskeva pallo. Kilpinen Willoughby upottaa tuon keskimatkan heiton sisään ja näin Lahti 8 pisteen johdossa, kun Korhonen kohti koria. Riku Korhosen leijappi kuitenkin ohi. Lahti pääsee nyt juoksemaan. Jeloni James ensimmäisellä puolella erinomaista työtä tehnyt, mutta Ferguson torjuu tylysti tuon Jamesin yrityksen. Nyt Lahti liikuttaa palloa. James hyökkää uudelleen Fergusonia vastaan, löytää Willoughbyn toinen keskimatkan hyppyheitto ja Samuel Willoughby Parisliigauransa ennätyspisteissä nyt 7. Gonzalez on menettää pallon. Korhonen kuitenkin tuon pallon nappaa ja tilanteessa Willoughby rikkoo Riku Korhosta. Korhoselle 2 vapaa heittoa ja molemmat joukkueet suorittavat samassa vaihtoja. Kalle Peltonen Lahti basketballilta kentälle ja Ongalta Iiro Tuomi, jolla 9 pistettä ja pari virhettä ensimmäisen puoleen saldonaan ja Riku Korhonen nyt 11 pisteessä Hongan toiseksi parhaana pistemiehenä. Aisähkelillä 16 pistettä kasassa ja näin Korhosen onnistuneiden vapaaheittojen jälkeen Honka 8 pisteen takaa jo matkalla. Lassi Kilpinen toiseen päähän. Vähän jarruja päälle, odottaa siinä palloskriiniä Kalle Peltoselta. Pallo sisään Willoughbylle. Katsotaan lähteekö haastamaan Fergusonia. Ei vaan odottaa, että Lou Williams vapautuu. Pallo kuitenkin pyörähtää raudasta ohi, mutta melkoinen tehopakkaus tällä jaksolla ollut kyllä. Sami Willoughby nostaa tuon levypallon sisään ja Lahti takaisin 2 numeroissa. Johtoasemassa Lauri Kallio haastaa Kalle Peltosta, syöttää pallon ulos Fergusonille, joka lähtee ajamaan. Ferguson pallokulmaan Kalliolle, Kallion 3 pisteen heitto jää vajaaksi. Lou Williamsille levypallo. Lähteekö Williams haastamaan? Lähtee, pyörähtää ja pallopomppi ohi, levypallo päätyy siinä Lassi Kilpisen tippauksesta Lou Williamsille ja samassa Tapiolan Honka ottaa toisen puolen ensimmäisen aikalisän. 3.59, kolmatta neljännestä jäljellä lukemissa 70-58. Parikymmentä sekuntia vielä Hongan aikalisää jäljellä täällä Lutta-areenalla ja musiikkilaitteistokin saatiin tuossa toimimaan ensimmäisen puolen aikana, kun ne eivät ennen ottelun alussa syystä tai toisesta toimineet. Ja tämä jakso toistaiseksi lukemissa 12-11 Lahdelle. Honka tuossa hetken kävi jo
kurkkimassa Lahden kantapäälle, mutta nyt Lahti ottanut taas kuskin aseman takaisin, johtaa 12 pisteellä ja näin mennään. AJ Ferguson palloa ylös tuomaan Jelani James. Hänen päällystakkinaan pallo Gonsalvesille. Gonsalves edelleen, Willoughby hänen kimpussaan siinä. Nyt Lahti vaihtaa tuon palloscreenin Gonsalvesin 3 pisteen heitto ohi. James korkealta tuo levypallo ja toiseen päähän Jelani James. Lou Williams katsoo, pelaisiko pallon sisään Kalle Peltoselle. Pelataanhan se. Lassi Kilpinen kääntää Williamsille. Williams harhauttaa kohti koria, ei pysty viimeistelemään tuosta käsiviidakosta ja pallo Iiro Tuomen käsien kautta. Rajojen yli 6 sekuntia meillä kellossa, kun saamassa Willi Nyman korvaa Jelani Jamesin ja näin Lou Williams antamaan tuota päätyrajaa. Siinä pallo osuu matkalla Hongan pelaajaan ja näin sekunti pois hyökkäysajasta ja pelikellosta. 5 sekuntia nyt Lahdella aikaa saada heitto aikaiseksi. Kalle Peltonen Iiro Tuomea vastaan. Katsotaan mitä Peltonen keksii. Kääntöhyppyheitto jää vajaaksi. Gonsalves poimii tuon levypallon ja Lahti palaa kuitenkin hyvin puolustukseen. Nyt Honka ei siitä ylivoimatilannetta pysty rakentamaan. Iiro Tuomi peruuttelee Williamsia vastaan. Siinä sen verran pääsee Williams häiritsemään, että Tuomen heitto karkaa vähän käsistä. Willi Nyman toiseen päähän. Willoughbyn 3 pisteen heitto on hyvä ja Sami Willoughby pelaa nyt kyllä uransa ottelua täällä tänään. Hän tosiaan enemmän siinä Lahti Basketballin kakkosjoukkue Impajolahdessa pelannut, nyt saanut mahdollisuuden, kun Corey Tripp loukkaantuneena ollut. Willoughby tänään 12 pistettä, joka tietysti hänelle iso asia. Hongalta Korhonen vaihtopenkin puolelle, Emil Uotila palaa takaisin hänen tilalleen ja näin Gonsalves sivurajaa avaamaan. Hey Donald, joka tänään hyökkäyksellisesti korinteollisesti vaisu. Hän on toki monta koria syöttänyt. Nyt Iiro Tuomea rikkoo tilanteessa Willoughby. Se on hänen 3. virheensä ja Lahti Basketball pystynyt pitämään 4 virheen rasittamaan Max Brooksia. Nyt vaihtopenkillä koko tämän 3. jakson he johtavat 15 pisteellä, niin vielä ei ole Brooksin apuja tarvittu tälle jaksolle. Willoughby häntä ainakin tuurannut erinomaisesti, totta kai myös Jelani James, Lou Williams. Korinteollisesti Williamsilla 20, Jamesilla 17, Willoughby 12. Ja Hongan puolelta Kelillä edelleen 16, Iiro Tuomi nyt 10 tuon onnistuneen vapaa-ajan jäljiltä ja Riku Korhosella 12. Ja näin Iiro Tuomi, joka pelaa myöskin erittäin hienoa kautta 15 pelaamassaan minuutissa keskiarvollisesti peräti 9 pistettä hänellä kasassa ja nyt Max Brooks palaakin kentälle yhdessä Jelani Jamesin kanssa. Katsotaan kauanko Brooks kentällä säilyy 4 virheellä. Lassi Kilpinen on tulossa asettamaan screeniä, mutta Tay Donald työntää sen verran Kilpistä, että siitä Tay Donaldille virhe ja kontakti on melkoinen. Toivottavasti Lassi Kilpinen ei satuta pahemmin olkapäätään nyt tuosta. Katsotaanpa se kohta, kun saamme tuon tilanteen hidastettuna, että minkälainen törmäys siinä kävi. Kilpinen siinä olkapäätään pitelee ja toivon mukaan ei isommin itseään loukkaa. Ja näin nähdään nyt tuo hidastus siinä. Hieman hankalaan asentoon, huonoon asentoon ja Kilpinen tuon Tay Donaldin pienen tuuppaisun myötä ja tässä näemme sen kyllä. Onneksi nyt ei ihan avoimesti se olkapää jäänyt. Se enemmänkin toivon mukaan kolhu kuin olkapään vääntyminen on kyseessä siinä. Christian Palotia kyselee tilanteesta.
todennäköisesti, eikö se ole epäurheilemainen virhe. Katsotaan, päätyykö hän haastamaan tuon tilanteen. Kyllä. Valmentaja haastoi, Christian Palotia haastaa tuon virheen ja varmastikin virheen laadun. Onko tuo epäurheilemainen virhe? Ja näin. Tuomarit menevät videolle ja hetken kuluttua selviää sitten, jatketaanko normivirheellä vai epäurheilemaisella virheellä. Ja näin molemmat joukkueet käyvät nyt tuossa videotauolla pientä aikaa lisää molemmissa päissä, että miten jatketaan seuraava hyökkäys siinä vielä lähikovassa. Vähän se hankalaan asentoon se Kilpisen käsi tuossa jää, kun se taipuu tuonne eteen. Mutta tosiaan toivottavasti mitään isompaa. Kilpistä tuolla vähän hoivaillaan ja tsekataan olkapään kunto. Toivottavasti Lassi pääsee palaamaan vielä tähän otteluun ja mukaan tähän vauhdikkaaseen kamppailuun Lahti Basketballin ja Tapiolan Hongan välillä. Honka tosiaan sarjan kärjessä yhdessä Salon Vilppaan kanssa taivaltaa ja Hongalla 11 voittoa, 3 tappiota tähän mennessä 14 ottelussa ja 9 ottelun voittoputkessa tosiaan tällä hetkellä. Ja Lahti Basketball 5 voittoa, 9 tappiota, sarjasijoitus 8. Ja tosiaan Paris-liigan runkosarjaa pelataan vielä tuonne 25. tammikuuta asti, jonka jälkeen joukkueet jaetaan sitten ylempään ja alempaan jatkosarjaan. Ja normivirheellä jatketaan. Siinä ei sen isompaa epäurheilemaisuutta videoltakaan löytynyt. Ja näin mennään Lahti-viisikolla Saarijärvi, Brooks, James, Nyman, Williams, Honka, Gonsalves, Ferguson, Uotila, Tuomi sekä Tate Donald. Ja näin Saarijärvi pelaa pallon Max Brooksille. Brooks lähtee haastamaan Iiro Tuomea. Pelaa pallon Saarijärvelle. Lou Williamsin 3 pisteen heitto. Löytää tiensä perille ja Lou Williams tänään 23 pistettä ja Lahti nyt 16 pisteen johtoasemassa, kun Gonsalves kääntää pallon Uotilalle. Uotila kohti keskustaa. Huono syöttö, jonka katkaisee Williams. Saarijärvi pallo selän takaa Jamesille ja James layupin ja tilanteessa Jelani Jamesia rikkoo Emil Uotila. Emil Uotilan toinen virhe. Hongan 3. joukkueen virhe Lahdella ja joukkueen virheet ovat jo täynnä. Honka vaihtaa. Keli ja Korhonen palaavat takaisin parketin puolelle. Uotila, Tuomi sitten puolestaan vaihtopenkin puolelle ja Jelani James ero 19. Lahti Basketball vie tätä jaksoa nyt jo 8 pisteen voimin. AJ Ferguson ei löydä tilaa omalle ajolleen. Tate Donald kaukaa tuo 3 pisteen heitto eturautaan. Aisähkeli levypallo. Nostaja vajaaksi uusi levypallo. Riku Korhosen 3 pisteen heitto. Ja siellähän se on. Riku Korhonen 3. onnistunut 3 pisteen heitto tälle jaksolle. Kun Saarijärvi nyt palloa ylös tuomaan, antaa sen Lou Williamsille. Williams odottaa ensin Max Brooksin screenin nyt. Honka vaihtaa. Williams lähtee haastamaan Isaiah Kellyä. Ottaa 3 pisteen heitoja. Totta kai Lou Williams onnistuu jälleen ja näin ero takaisin 19. Tate Donald pallo ulos Kellylle. Riku Korhosen 3 pisteen heitto. Tällä kertaa ohi Max Brooks levypallossa ja näin pallo Lou Williamsille, jolle Saarijärvi tarjoaa ensimmäisen screenin. Brooks toisen. Jelani Jamesin 3 pisteen heitto on hieman kova. Tate Donald levypallossa. Honka juoksee. Ja Lou Williams pysäyttää tuon nopean
toki joukkueen virheet täynnä ja siitä T. Donaldille 2 vapaa heittoa. Virhe on Williamsin ensimmäinen ja Max Brooks takaisin. Vaihtopenkin puolelle 4 virheellä kävi muutaman minuutin tuossa ottamassa ja 1/3 neljänneksen sankareista Sami Willoughby palaa takaisin parketin puolelle, kun T. Donald vapaheittoviivalla upottaa ensimmäisen. T. Donald tänään. Katsotaanpas tuosta. Nyt 6 pistettä T. Donaldilla kasassa, pelitilanne heitot 2/7, 9 syöttöä ja 4 menetystä hänellä. Kun Lou Williams pitää palloa, pelaa Willoughbylle, saa pallon takaisin, ottaa hyppyheiton keskimatkalta, siihen pääsee Riku Korhonen väliin ja Honka juoksee jälleen. T. Donald viimeistelee tuon layupin ja näin Lahdelle viimeinen hyökkäys kellossa. 10 sekuntia, kun Willi Nyman tätä viimeistä hyökkäystä rakentelee. Katsotaan, päätyykö se samaan 3 pisteen heittoon kuin aikaisemmin. Ei, Nyman korille, pieni floatteri ilmaan, se kuitenkin ohi. Ja näin. 3 jaksoa takana täällä Luhta-areenassa. Lahti Basketball 82, Tapiolan Honka 66 ja jatketaan tuota pikaa, kun meillä viimeinen neljännes käynnistyy ja näemme ottelun pikku lisä opit ja ohjeet. Topias Kuukkanen, joka loukkaantumisen vuoksi penkillä antoi joukkueelleen ja näin päästään tämä jakso aloittamaan. Willi Nyman rakentelee tätä Lahden hyökkäystä. Riku Korhonen häntä puolustamassa nyt Gonsalves. Nyman 3 pisteen heitto omasta kuljetuksesta. Etu-taka raudan kautta ohjaa tilanteessa. Levypallotilanteessa rikkoo David Gonsalves. Gonsalvesin 4. henkilökohtainen virhe ja näin Lahti saa uuden mahdollisuuden päätyrajalta tuon virheen jäljiltä. Ja näin Willoughby kulmaan. Ferguson laittaa vähän painetta Lou Williams Gonsalvesia vastaan. Katsotaan, mitä Lou Williams taikoo tästä. 4 sekuntia kellossa kohti koria. Saa pallon ilmaan, mutta se kuitenkin ohi. T. Donald. Nopea avaus ja Honka juoksee. Ferguson, Kelly. Honka ei kuitenkaan tuosta saman tien koria saa, joten palauttaa pallo taakse. David Gonsalves. T. Donald. T. Donald edelleen Riku Korhoselle nyt. Pallo pelataan, Korhonen kuljetuksesta 3 pisteen heitto ja näinhän se on. Riku Korhonen 4. onnistunut 3 pisteen heitto hänelle nyt toiselle puoliajalle ja Korhosella kasassa 18 pistettä. Jelani James pohtii mitä tekee, lähtee haastamaan, antaa syötön johon T. Donald pääsee väliin ja näin Lahti jatkaa sivurajalta. Hyökkäysaikaa vielä 11. Näin Max Brooks takaisin kentälle, Willoughby penkin puolelle ja Willi Nymanille pallo. Nyman käyttää tuolta Brooksin screeniä ja Korhonen menee sen alikkuun. Saarijärven 3 pisteen heitto ja Arttu Saarijärvi palauttaa kotijoukkueen 16 pisteen johtoasemaan. Puolestaan Hongan hyökkäyspeliä Riku Korhonen kutsuu ja näin pallo palautuu Korhoselle. Korhonen harhauttaa siinä Nymania, floatteri ilmaan, floatteri sisään ja näin Riku Korhonen 20 pisteessä ja kaventaa Lahden johtoa 14. Saarijärvi leipoo siinä pallon kanssa, lähteekö hyökkäämään? Lähtee, kontakti Korhoseen, ei virhettä ja näin Honka toiseen päähän. T. Donald katsoo siinä mihin voisi pallon ojentaa. Ai Sähkelin 3 pisteen heitto sisään ja näin ero 11. Tästäkö Hongan kiri lähtee nyt vielä. Hieman Lahden hyökkäys nyt mennyt staattiseksi viimeisissä pallonhallinnoissa.
Lou Williams kohti koria. Jelani James kulmasta vapaana ja Jelani James varmasti helpottava onnistuminen 3 pisteen viivan takaa, ettei Honka pääse liian lähelle ja eron 14. Ja Brooks katkaisee tuon Aisähkelin syötön ja näin siinä yleensä kohottaa, kun Riku Korhonen pysäyttää tuon nopean hyökkäyksen. Korhosen 3. henkilökohtainen virhe. Siinä jo AJ Ferguson yritti aiemmin rikkoa. Ei ehkä niin paljon osunut, että siitä virhettä olisi tarvinnut viheltää. Korhonen pysäytti sen mykkinnaru tyyppisesti ja näin jatketaan pallo Brooksille. Jelani James. Nyt syöttö oli kyllä melkomoinen, jonka itse Ferguson katkaisee. Ferguson kohti koria, Ferguson viimeistelee. Saarijärvi siinä yritti rikkoa. Saarijärvi pyytää nyt ottelun erotuomari Valtteri Väkevää, että pysäytäpäs peli, että saadaan lattia kuivattua ja näin sieltä Moppipoika pääsee omiin hommiin ja kuivaamaan lattiaa. Katsotaan. Noin. Lattia kuivattu. Siinä vielä Fergusonin edellinen kori ja Saarijärvi pitkin pituuttaan sinne. Ja nyt tarvitaan lisää Moppi-apua. Se ei vielä ensimmäisellä yrityksellä kuivantunuttua lattia, niin mennään uudestaan ja näin. Sieltä pikkuhiljaa kenttä kuivaksi ja saamme samalla Lahti vaihtaa Saarijärvi vaihtoon. Willoughby palaa takaisin kentälle ja Nyman palloa ylös tuomaan. Riku Korhonen hänen päällystakkinaan. Brooks asettaa screenin. Keli pelaa tuon syötön yli pallo Williamsin kautta Willowbylle. Sami Willowby. Heitto eturautaan Lou Williams levypallo. Myöskin heitto eturautaan Lou Williams. Uudelleen levypallo. Nyt Jelani James pienessä tilassa. Willowby lähtee vääntämään, kääntämään ja sieltä oikean olkapään kautta sujauttaa pallon koriin ja näin Lahdella kasassa 90 pistettä, kun Tay Donald Riku Korhoselle, Korhonen Aisähkelille. Keli ei ota tuota heittoa, pallo Korhoselle. Nyt Korhosella vastassa Lou Williams. Aisähkelin screeni. Nopea heitto Riku Korhoselta, se ohi, levypallo päättyy Tay Donaldille. Ja AJ Fergusonin vuoro 3 pisteen heitto eturautaan. Nyt Jelani James kaapii tuon levypallon ja Lahti pääsee hyökkäämään. Max Brooks hyvässä asemassa, Riku Korhonen jää sinne selän taakse niin pahasti, että joutuu rikkomaan ja se on Riku Korhosen 4. virhe. Samalla Honka vaihtaa Aisähkeli huilaamaan Iiro Tuomi kentän puolelle. Kelillä 19 pistettä toistaiseksi kasassa ja 5 levypalloa, 4 syöttöä ja Lahden päätyraja avaamaan Lou Williams. Pelaa pallon Max Brooksille. Brooks takaisin Williamsille. Nyt Williams pyytää, että menepäs Brooks kauemmas. Brooks saa pallon, ottaa 3 pisteen heiton. Se kuitenkin ohi, levypallo päätyy Jelani Jamesille häntä tilanteessa. Heittotilanteessa rikkoo Tay Donald. Virhe on Hongan takamiehen Tay Donaldin 3. henkilökohtainen ja näin. Jelani Jamesille pari vapaa heittoa ja Emil Uotila samalla David Gonsalvesin tilalle Hongan pelaavan miehistöön. Jelani James tänään myös enemmän kuin mallikelpoinen suoritus. 24 pistettä kasassa hänellä ja 6 levypalloa ja 3 heiton torjuntaa. Nyt levypallokamppailu Iiro Tuomisen itselleen nappaa. Honka eteenpäin, AJ Ferguson
kohti koria kovaa. Max Brooks yrittää varjella, ettei saa viidettä virhettä. Ei saa, ei myöskään onnistu korin teossa. Toiseen päähän Lou Williams. Pallo sisään Brooksille, takaisin Williamsille. Williams vähän pysäyttää nyt peliä, ottaa enemmän tilaa, odottaa, että Brooks tulee tarjoamaan screenia, hyökkää toiselta puolelta. Pallo Lou Williamsin käsien kautta kentän päätymainoksiin ja näin pallo Hongalle. Meillä 5.20 ja vajaat jäljellä tätä kamppailua. Donald hyökkää, ottaa kontaktin Lou Williamsiin ja viimeistelee siitä 2 pistettä itselleen Williamsille tilanteesta. Toinen henkilökohtainen virhe. Hongalan joukkue virheet täynnä. Lahdella 1 joukkueen virhe ja Tay Donald nyt vapaaheittoviivalla. 11 pistettä Donaldilla kasassa ja 10 korin johtanutta syöttöä. Se on melkoinen määrä kyllä. Kun James toiseen päähän, Lou Williams hyppyyttää, pelaa vapaalle Jamesille. Jamesin 3 pisteen heitto kuitenkin ohi. Lou Williams kaapii tuon levypallon. Ei pysty viimeistelemään, kuka saa seuraavan levypallon. No Max Brooks. Brooks hyppyyttää, Brooks viimeistelee ja Max Brooks nyt 10 pisteessä, pitkään virhevaikeuksissa ollut Brooks. Nyt Kiiron Tuomi peruuttaa, nostaa, ei viimeistelee, siellä on nyt James kaapii levypallon ja pallo sisään Max Brooksille. Brooks odottaa, mitä tapahtuu, pyörähtää, peruuttaa ja pallo Brooksin käsien kautta päätyrään väärälle puolelle ja näin Honka suorittaa tuon isoin miesten vaihdon. Takaisin Kelikentälle Tuomi vaihtoon ja Lahdelta Arttu Saarijärvi Sami Willowbin tilalle ja näin jatketaan. Honka hyökkää Tay Donald kohti koria. Tyylikäs viimeistely Tay Donald korkealla käy. Takamies Donald ja viimeistelee. Ero 12. Willi Nyman niin laittaa nyt AJ Ferguson painetta. Hongalla tosiaan joukkuevirheet täynnä. Lahdella vasta 1 virhe. Nyman vaikeuksissa. Siinä kaatuu Jelani James. Riku Korhonen riistää tuon syötön. Tay Donald 3 pisteen heitto eturautaan. Iso heitto Hongan kannalta nyt ohi. Korhonen layupiin. Ja pallo pyörii kuin pyörikin sisään, ero 10 ja näin Christian Palotie käyttää toisen aikalisän, kun Honka kaventaa tuota johtoa tosiaan nyt 10 pisteeseen Riku Korhosen onnistuneella layupilla. Korhosella kasassa 22 pistettä tässä vielä. Sekuntia vajaan 4 minuuttia meillä jäljellä, joten 10 pisteen ero on toki hyvä, mutta ei millään lailla vielä niin turvallinen, että tässä voisi lahtelaisyleisö juhlia jo ottelun voittoa todellakaan. Ja Kouvolassa Kouvojen ja Pyrinnön välinen kamppailu menossa ja Kotkassa KTP Basket Bisons Loimaa vääntävät siellä TVK-areenalla ja huomenna tosiaan ruudusta kello 17 Kobrien ja Katoja Basketin välinen kamppailu ja kello 18 sitten Kauhajoen IKH-areenalta Karhubasket, Salon Vilpas ja sitten vielä tämän 15 kierroksen päättävä ottelu Uudenkaupungin Korihaiden ja Helsinki Seagullsin välillä ja siellähän voisi laulaa jo, että 3 yötä jouluun on. Tosiaan sitten pieni joulutauko ja nyt joulutauosta mitään tietoa. Täällä mennään aikalisän jäljiltä. Lahdella 1 aikalisä, Hongalla 2 aikalisää jäljellä ja Arttu Saarijärvi pyrkii pelaamaan pallon Brooksille. Brooksen saa lähellä menetystä siinä, kun Willi Nyman pallossa. Pallo Brooksille. Jelani James tulee palloa vastaan, saa pallon, ajaa pieneen väliin. Erinomaisesti AJ Ferguson auttaa siitä vierestä. Siitä kiistapallo menetys Lahdelle ja pallo Hongalle. Lahdella 14 menetystä nyt tuon jälkeen ja
Hongalla niitä 12 ja Riku Korhonen hyökkää Arttu Saarajärveä vastaan, löytää Eemi Luotilan korin alta, mutta Jelani James jälleen kerran torjunta hommissa. Jelani James 4. torjunta tähän otteluun ja näin Dave Donald avaa tuon päätyrään. Riku Korhonen juoksee vapaaksi 3 pisteen viivan taakse, se kuitenkin ohi ja pallo äisähkeli kädestä yli ja pallo Lahti basketballin haltuun. Varsin isoja pallonhallintoja mennään nyt molempien joukkueiden kannalta. Kaveneeko tuo ero Hongan kannalta vai pystyykö Lahti säilyttämään tuon 2-numeroisen johtoasemansa, kun meillä reilu 3 minuuttia jäljellä tätä viihdyttävää kamppailua. Lou Williams Max Brooksin palloskrinistä kohti koria layuppiin ja Lou Williamsilla 28 pistettä nyt tässä, kun Tay Donald toiseen suuntaan. Jää kyllä semmoisen Lou Williams Max Brooks seinään ja menettää Lou Williams Riku Korhosta. Haastaa Riku Korhoselle tilanteessa 5. henkilökohtainen virhe, jonka lahtelaisyleisö lainausmerkeissä palkitsee ulos huudoilla. Riku Korhosen saldo tänään. Päivitetäänpä tuosta vielä nuo tilastot, niin saadaan nekin ajan tasalle. Joukkueen virheet kun olivat täynnä, niin Lou Williams vapaaheittoviivalle. Riku Korhonen tänään 33 minuuttia, 22 pistettä, 4 levypalloa ja 3 riistoa saldona. Williams missaa nyt päivän ensimmäisen vapaaheittonsa 8/8 ennen tätä. Lou Williamsin toinen. Se sisään ja koria ei hyväksytä ilmeisesti. Lou Williams astuu vapaaheittoviivalle, niin koria ei hyväksytäkään, joten 8/10 nyt Williamsin vapaaheitot. Ero 12, 2.54 meillä jäljellä ja Tay Donald nyt tätä Hongan hyökkäystä käynnistämään. Eemi Luotilan kautta pallo takaisin Tay Donaldille. Donald 3 pisteen heitto omasta kuljetuksesta, pomppii raudoista ohi, levypallo päätyy Jelani Jamesille. James Willi Nymannille, Nyman pallo hyökkäysalueelle. Nyman rauhoittaa nyt Lahden. Ei kannata ihan hirveästi hötkyillä omissa hyökkäyksissään. AJ Fergusonilta vähän ehkä turha virhe sinänsä, koska joukkueen virheet täynnä, niin Nymannille pari vapaaheittoa. Mutta ennen sitä Hongan toinen vastaansa KTP Basketin, joka myöskin erinomaisessa vireessä viime ajat ollut. KTP löytyy sieltä 5 tällä hetkellä ja heillä tosiaan kotiottelu Mainossia vastaan menossa. Nuokin ottelut toki täältä ruudulta ja näin. Hongan aikallisessa pidetty Willi Nyman vapaaheittoviivalla. Willi Nyman vajaan 70% tarkkuudella noita vapareita sisään heittänyt tällä kaudella. Nyman
tuolla onnistuneella vaparilla nyt 2-numeroinen pistesaldo eli 10. Toinen ohi 13 eroja. Ja katsotaan mitä aikalisällä Honka piirsi, minkä hyökkäyksen meinaavat. Tay Donald haki siinä ensin. Gonsalvesia ei kuitenkaan sitten syöttöä saanut. Isaiah Kelly heittää Lou Williamsin kättä vastaan, levypallo päättyy AJ Fergusonille, joka ottaa saman tien 3 pisteen heiton. Se ohi pallo päätyrajasta yli ja se lahtelaisille. Ja katsotaanpas vähän noita 3 pisteen heittoprosentteja. Honka nostanut toki ensimmäistä puolesta 35 tuon prosentin ja nyt Honka haastaa tuon päätyrajan. Katsotaanpas kohta se meidän hidastuksesta, että kenestäkö se yli meni ja voidaan sitten... Jaa, kyllä se joutuu ehkä toisen kerran vilkaisemaan vielä, että menikö se Isaiah Kellyn vai Billy Nymanin kädestä. Kelly oli aika varma siitä, että se meni lahtelaiskäsistä, niin sehän meille kohta selviää, kun tuomarit ovat sen katsoneet ja me näemme sen nyt tästä kulmasta. No nyt en kyllä ihan itse mene ensimmäisenä kertomaan teille, että kenestä se yli meni. Otanpa hieman lähempää, että minkälainen käsi sieltä. Kyllä se. Jos minun pitäisi päättää, niin Isaiah Kellyn käsi tuossa siihen viimeisenä osuu. Katsotaan mitä erotuomari kaksikkomme Elias Anttonen, Berts Pirsnieks näkevät ja sillähän sitä loppujen lopuksi jotain merkitystä on. Hetki. Meillä menee nyt, tuomarit sitä katsovat, niin pääsemme kohta jatkamaan. Hongan kannalta totta kai merkittävä, jos he päätyrajan saisivat, pystyisivät mahdollisesti kaventamaan tuota 13 pisteen lahtelaisjohtoa ja sitä myöten vielä pieni mahdollisuus 2-0-4 meillä täällä pelikellossa jäljellä. Ja sen jälkeen sitten pääsemme kohta peliä jatkamaan. Näissä aina tällainen pieni tauko tulee ennen kuin video saadaan valmiiksi, videoklippiä. Katsotaan näin. Näin se meni. Kyllä se Isaiah Kellyn kädestä yli meni ja lahtelaisten pallolla pääsemme jatkamaan. Ja Arttu Saarejärvi pelaa pallon Lou Williamsille, joka on ollut kyllä ottelun korikunnan nyt menetys. Tay Donald ohi, David Gonsalves tippaus ohi. Tay Donald tippaa sitten tuon toisen yrittävän sisään ja nyt ero 11. Lou Williams, Tay Donald häntä puolustaa, Brooks tarjoaa screenin. Aika ahtaisen tilaan menee pallo Brooksille. Brooks, Arttu Saarijärven 3 pisteen heitto. Ohi levypallo Eemi Luotilalle ja meillä minuutti 32 jäljellä. Jäin vähän sanattomaksi, kun katsoin, että mitähän tuolla oikein tapahtuu. No, Billy Nyman rikkoo, sehän siellä tapahtui. Toinen henkilökohtainen, toinen joukkueen virhe, joten sinänsä lahtelaisilla sen suurempaa hätää tuossa ollut. 11 pistettä hyvää lahtelaisille ja Eemi Luotila tuota sivurajaa avaamaan. Tay Donald pallo ylös tuomaan, ottaa saman tien 3 pisteen heiton, se ohi. Max Brooks korkealta tuo levypallo ja Isaiah Kelly laittaa painetta, Isaiah Kelly riistää, Max Brooks riistää takaisin, Delonte James syöttö mihin sattuu, mutta se Billy Nymanille kuitenkin ja nyt Lou Williams saa rauhoitettua, Tay Donald hakee riistoa, Lou Williams päätyrajaa kohti, Lou Williamsin leijappi ohi, Kellylle levypallo minuutti ja vähän vajaa meille jäljelle tätä
Lahden ja Hongan välistä kamppailua. Donaldin 3 pisteen heitto jälleen vajaaksi. Emil Uotila poimii tuon levypallon. Uotila 3 pisteen heitto jää helaksi ja näin. Lahtelaisvoitto täältä kyllä nyt varmasti on jo tulossa. 35 sekuntia jäljellä. Isaiah Kelly lyö pallon Jelani Jamesin käsistä päätyrään yli ja näin se näyttää Hongan 9 ottelun voittoputki katkeavan tänne Lahteen ja Luhta-areenalle. Max Brooks Lou Williamsille. Williams on menettää pallon. Se kuitenkin Hongan käsien kautta yli ja 5 sekuntia hyökkäysaikaa, kun Lahti vaihtaa Willoughby kentälle ja lahtelaisten paras pistemies Lou Williams vaihtopenkin puolelle. 28 pistettä, 10 levypalloa ja 5 korin johtanutta syöttöä. Jelani James, nyt Emil Uotila satuttaa nilkkansa. James pallo Nymanille. Nymanin 3 pisteen heitto eturautaan. Willoughby poimii tuon levypallon. AJ Ferguson yksin läpi. AJ Ferguson donkkaa tuon. Ja nyt Honka saa Emil Uotilan vaihtoon. Pyöräytti siinä nilkkansa. Ja Uotila saamaan hoitoa hänen tilalleen. Alvan Laavainen vielä reiluksi 10 sekunniksi, kun Willoughby pelaa pallon Brooksille. Brooks pitää palloa, vieläkö Lahti hakee heiton. James ottaa heiton. Se ohi ja näin! Tämä korisliigakamppailu Lahti Basketball, Tapiolan Honka päättyy kotijoukkue Lahti Basketballin voittoon numeroin 96-87. Ja varmasti lahtelaisfaneille iso voitto ehdottomasti. Lahti ottaa tämän myötä 6. voiton tämän kauden korisliigassa ja kamppailee varmasti isosti tuosta pääsystä 6 joukkoon ylempään jatkosarjaan.